oikein helppo 3, vasen eri yli ja oikein täys 2. Nyt oikein kiri 2, vasen K. Ja nyt oikein täys miinus alas 4. Pitkä nyppy täys 4, oikein täys miinus 4, vasen helppo yli pidon 8. Risteys oikein nopea isolle 5. Vasen nopea yli 4, jatkuu 4, vasen nopea ja oikein nopea miinus 5. Ei mitään hätää. Pikku nyt oikein helppo 6 ja vasen helppo yli 6. Pikkunen täys 5, nyppy nyt oikein eri yli 3. Vasen eri miinus yli, jatkuu vasen nouseeko se siitä? Ei nouse. Pitääks meidän soittaa jollakin? Katsotaan sanooko se sulkumies mitään. Anteeksi. Mä luulin, että sä sanoit odota. Mä olin, voi vittu. Sori. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. No mennä, kaasu. Sinne vaan, hyvä. Sit toisesta, hyvä. You won't forget. Oi. Nyt vasemmalle 3, nyt oikein nopee. Ja vasen helppo ja 7. Vasen eri 2, oikein nopee. Älä. Ja pitkä vasen nopee. Älä. 2. Oikein kiri 9. Oikein kiri. Älä. Ja nyt vasen helppo 8. Vasen K ja oikein täys 6. Lyhyt vasen 7. Oikein nopee plus 2. Vasen eri plus jatkuu 7. Pitkä vasen nopee 2. Pitkä oikein K ja vasen eri 2. Lyhyt oikein 5. Oikein kiri ja vasen nopee plus älä. Ja oikein K. Ja vasen eri jatkuu 5. Vasen nopee 2. Oikein K. Lopulta nyppy vasen täys 3. Nyt oikein helppo 6. Pikkunen oikein kiri ja vasen eri. Oikein täys 8. Nyt on vähän 5. Oikein kiri 3. Hilppa 2. Pitkä vasen K. Lopulta yli 2. Oikein kiri ja 4. Oikein helppo 100. Vasen nopee. Ja oikein. Pidä, hyvä. Nopee yhdestä. Oikein K. Ja vasen nopee. 4. Oikein helppo jatkuu oikein K. Maali. Jes. Sorvasit. Vittu. Sit. Jes, me tehtiin se.
Oikee täys yli asfaltille 6. Vasen helppo yli hiekalle 5. Oi tää pysähtyy? Se on hyvä. Nyppy täys 3, nyppy 6. Oikee eri yli 4. Aja. Pitkä nyppy täys 5. Pikku nyppy 8, vasen iri plus 7. Nyt oikee eri plus 6. Vasen täys yli 7. Pikku nyppy täys 100. Pikku nyppy 1, vasen eri miinus maali sankeli. Ja nyppy vasen täys miinus 8. Nyt pidät kiinni, nyt hypätään. Vasen nopee plus ja lyhyt oikee K. 4. Mitä tapahtuu? Oho. Lyhyt vasen helppo. Noniin. Vittu. Mitä kävi? Laatikko. Laatikko. Ei oo mitään vetoa tai vetari. Oi paska. Soita siihen. Paina sitä ristiin ja... Joo. Mene valvota. Mit ristiin? Juu, paina tuolta pohjaa. Tai sitä tähteä. Joo. Ja... Nyt vaan pidä turhasta. Ja oikeelle. Ja ei mitään kuin kaasupa. Hyvä. Anna mennä. Hyvä. Ja sit vielä oikein. Hyvä. Voi. Oi vitsi. Nyt menee laatikko. 4, 3, 2, 1. Aja. Jaha. No voi. Ja työntää menet tosta. No niin. Toi takakulma työntäkää alas, painakaa takakulmaa. Noniin, sit eteenpäin. Kyllä menee jo. Käänt vaan. Hus. Voi perkele. Joo. No nyt mä oon ihan vakoon. Nyt vedetään kerralla purkkiin. No. Nyt Roos heitätte semmosen jämäkän äänen. Mä oon niinku kiukkunen tässä. No, miten meni? Mä yritin.